Moikka moi! Täällä taas Katja. Ja tällä videolla tehdään vetsyvideoita tietenkin. Miten te olette toivoneet? Yrittäkää laittaa sitten peukkua ylöspäin. Kun mä en osaa kuvata kunnolla kameralla, siis tällä mun kännykällä, koska mä en oo saanut vielä käsitä kameraa. Joten yritän kuvata jotenkin. No, aloitetaan aamusta. Lapset, pitää herätä. Joo, äiti. Menkää lapset syömään. Joo. Onni, tule. Joo. Iskä myös. Mä oon jo syönyt. Menen nytten sitten syömään. No. Mä menen käynnistää autoa. No niin. Lapset, tulkaa nyt autoon. Joo. Lapset päiväkotiin. Ja iskä, jatketaan matkaan. No niin, ja tämä video oli pikkupätkä. Tulee myös toinen pätkä, joten moikka!